Ja hieno jääkiekkopeli. Harmi, että päätyi tappioon, mutta mä näkisin, että tämän päivän 3 tähteä menee tuolle meidän kotiyleisölle. Se on ehdoton juttu. Niin kauan ei tarvitse tätä miettiä huomenna Raumalle Lukon vieraaksi. Siinä on lähes myöskin 5 bussillista Tappara kannattajia, niin varmasti aika huikea ottelu on tuossa. No sielläkin. Se kuvastaa tätä meidän yhteisöä ja seuraa, että tänne tulee kotiyleisöä 10 000 ja risat ja hieno meininki tuossa fanikatsomossa päädyssä. Ja kyllähän nämä pelaajat on ja valmennus ja kaikki varmasti on odottanut tätä hetkeä, että päästään vähän tämmöiseen niin kuin normaaliin arkeen ja vielä tämmöisillä määrillä. Ja kyllä nautitaan niin kuin kaikista näistä hetkistä, mitä saadaan tässä elää. Ja hienoa, jos huomenna lähtee vieraspussit mukaan, niin koitetaan lyödä parasta pöytään.